siinä lähtössä, että pyritään sitten matkaan jo B2-luokkaan numero 8 Antonioon, jolla tosiaankin on sitten tämän viitelemaan ollut matkalla, eli crossimerkillä, joka viettiin juuri ennen tätä ekstremeä. Mutta juonnettiin adoi tässä kakkoseksi vain puolentoista päähänsä Pierre Alexandre, eli Pela, eli että ja numero 2 Pela Rene on sitten saapumatta jo tässä maalissa. Tälle pätkälle Teistolaa
saatiin kylittyneen ilmatermatteisen jälkeen ennen tätä pätkää. Come on.
auttaa. Ja sitten on sitten toisella. Yeah.
te puedo ayudar, lo sabes, levántate, melón. Venga. Basta, no puedo ayudarte, corre. ¿Qué haces? ¿Basta? ¿Mueve la moto? Thank you.
Yeah.
Thank you.
Oh,